Kimi Räikkösen maailmanmestaruusmahdollisuudet Formula 1 ovat käytännössä karisseet, vaikka kausi on edennyt vasta puoliväliin. Räikkösen tavoite onkin ajaa loppukaudella mahdollisimman monta yksittäistä osakilpailuvoittoa. Mediaväki odottaa jo innolla tietoa suomalaiskuljettajan ensikauden työnantajasta. Räikkösen mukaan hänellä on edelleen 3 tallivaihtoehtoa. Leppoisan kaunis kesäpäivä espoolaisella golfkentällä. McLaren-pomo Ron Dennisin hymy ulottuisi varmasti korviin asti, mikäli tämä olisi Kimi Räikkösen ykkösharrastus jääkiekon tai motocrossin sijaan. Hän noin lähellä ja kato, kun pitää lätkästä. Huippulahjakkaat urheilijat taitavat yleensä lajin kuin lajin, mutta Räikkönen ei usko, että hänestä olisi toisenlaisella lajinvalinnalla koskaan tullut Suomen Tiger Woodsia. No ei varmaan olisi, että en mä usko, että kuitenkaan siihen, että mulla ei varmaan hermot kestäisi kuitenkaan pelata niin paljon. Formula-tähden tasoituslukemaa pyörii kuulemma hieman 20 alapuolella. Miten se sinne lähti? Kilparadalla 9 osakilpailuvoiton Räikkönen tunnetaan kylmähermoisuudestaan, mutta helteinen golfkenttä ja TV-kamera näyttävät sulattavan jäämiehenkin keskittymiskyvyn. Pitkääks meni? Kato, kun on voimaa. Päästään eroon noista kameraukot, niin homma rupeaa kulkemaan. Formulavarikoilla Räikkösen Ferrari-sopimusta on jo pidetty varmana, mutta varikkohuhujen mukaan Renault-pomo Flavio Briatorenkin kerrotaan edelleen hiippailleen suomalaiskuljettajan perässä. Kumpi kuulostaa mukavammalta olla? Flavion ykköspoika tulevaisuudessa vai maranellolaisten jumala? No otetaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Että toivottavasti on vaan hyvässä tiimissä ja menee hyvin ja tulokset on kohdallaan, niin se nyt taas kiinnostaa eniten. Onko vielä mahdollista se, että siellä olisi maailmanmestari Alonso ja ykköshaastaja Räikkönen samassa tallissa? No on sekin, että ei ole kuitenkaan päätetty mitään. Se on kuitenkin niiden 3 tiimin välissä, missä me ollaan mietitty ja katsotaan. Niin sen takia tässä on varmaan odotettukin, että katsotaan, että mitä tapahtuu nykyisessä tallissa. Ne voi muuttua ne asiat niin pirvakkeja tuolla, että sitä vaan toivoo, että mikä ikinä päätös onkin, niin se on oikein. No Mersun Tiito oikein. Tällä hetkellä varmaa on ainoastaan se, ettei Räikkösen tarvitse tai ole tarvinnut käydä tallipaikkaneuvotteluja hattukourassa. Ja kun tietää olevansa alallaan maailman huippu, eivät työasiat suuremmin edes mielessä pyöri. Osaatko lonkalta esimerkiksi nyt sanoa, että kuinka monta M-pistettä sulla on taskussa tällä hetkellä? Ei tässä kyllä, että